Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun likkasit videon auki. Tällä kertaa mä esittelen teille pintapuolisesti Holiday Club Punkaharjun. Vastaanottona toimii toi ravintola Hiekkalahti tossa takana. Ja siellä kannattaa täällä vieraillessa käydä syömässä. Itse muutaman kerran nyt käynyt viikon aikana ja ruoka on ollut joka kerta hyvää. Palvelu on ystävällistä ja hyvää. Ja sit siellä on erittäin monipuolisesti tarjolla kaikenlaista syömistä ja juomista. Ja jos jotakin kiinnostaa, niin oikeudet paikalla löytyy. Sitten sieltä löytyy biljardipöytää, tikkataulua, kaikkia pelejä ja sen sellaista. Että siellä voi viettää sitten enemmänkin aikaa, jos on sateinen päivä esimerkiksi. Mutta lähdetään nyt kurkkaamaan vähän tätä aluetta. Tää poikkeaa aika paljon kahdesta muusta Holiday Club-kohteesta, mitkä mä oon esitellyt tällä kanavalla. Mähän on esitellyt tuon Holiday Club Saimaan ja Holiday Club Vuokatin. Ne on isoja kylpyläkohteita, missä on hotellihuonetta ja on villasasuntoja ja sitten on erillismökkejä, on golfkentät ja kaikki. Mutta tää on hyvin erityyppinen. Tää on tämmönen pieni mökkikylä-tyyppinen paikka. Et täällä ei ole lainkaan kylpyläpalveluita, täällä ei ole itse asiassa alueella muita palveluita kuin toi ravintola, mistä äsken teille mainitsin. Tää on todella rauhallinen tää alue. Täällä silloin tällöin muutama ihmisen näkee ja autot vähän liikkuu tietysti kun mökeille tullaan ja mökeitä lähetään. Lähes joka mökissä täällä näyttää olevan nytkin porukkaa, kun kaikissa on näkynyt autoja pihassa. Mutta ne ihmiset tietysti harrastaa kaikkia aktiviteetteja, niin kuin minäkin olen harrastanut tämän viikon aikana, niin eihän tällä alueella tule vietettyä sitä aikaansa. Tossa näette vähän noita mökkejä. Niin kuin näette, niin tää on tämmönen jylhäkö rinne ja laskee sitten rinne tonne päin. Tuolta ton kukkulan takaa löytyy järvi. Sen me näemme kohta. Tän alueen mökit on pääasiassa aika isoja ja tilavia. Että tää sopii todella mainiosti lapsiperheille ja pienille ryhmille lomakohteeksi. Et useampi mahtuu aina majoittumaan käytännössä samaan mökkiin. Ja vaikka tällä alueella ei ole kauheasti tekemissä, niin tässä ympäristössähän on hirveästi vaikka mitä. Et Punkaharjulta löytyy, Savonlinnasta, Kerimäeltä löytyy vaikka kuinka paljon tekemistä, että meikäkin on kertynyt kaikkia luontokohteita sun muita tän viikon tässä ja tuntuu, että mulla jää puolet kiertämättä. Täytyy toivoa nyt, että nämä pari päivää tässä, mitä vielä on aikaa jäljellä, niin olisi keliä, että vois lähteä tonne vähän luontoon lisää seikkailemaan. Mut joo, tonne päin kun mennään, niin tää alue rupee pikkuhiljaa päättymään täältä yläpuolelta ja tuollahan näkyy ranta. Mut käppäilällä nyt kuitenkin tää vie tonne loppuun asti ja tutustutaan sitten tohon niin sanotusti alapuoleen. Tähän sijaitsee tää Holiday Clubin alue tommonen vajaa 10 kilometriä Punkaharjun keskustasta Savonlinnaan päin. Et Savonlinnaan tästä on matkaa sit noin parikymmentä kilsaa. Ja tää on tosta Punkaharju-Savonlinnan välisestä tiestä ihan vaan kilometrin päässä, et poikkeama ei ole iso. Ja tästä on kyllä helppo lähteä sitten liikenteeseen. Lähti sitten kumpaan suuntaan vaan. Ja Kerimäellekään ei tule sitä 20 kilometriä. Ja tuolla nyt näkyy meikäläisen autonkeula jo ja toi on tältä suunnalta katsottuna mökki, missä minä majailen. Kävellään nyt sitten takaisinpäin rannan puolta. Tältä kohti toi on vähän kaislikkoitunut toi ranta, mutta kohta näette, että tuolla edempänä on ihan kunnon hiekkarantaakin. Ja itse asiassa tuossa on mökki, missä meikäläinen on majaillut tän viikon ja majailee vielä muutaman päivän lisää. Tosi siisti mökki, tilava mökki, makutilat,
6 ihmiselle ja on 2 WC:tä, saunaa, poreallasta, kaikkea sellaista, että hyvät tilat on tällä yhdelle ihmiselle vähän liikaa. Mutta se oli nyt ainoa, mikä sattui olemaan vapaana. Tossa on pukukoppi täälläkin päässä, uimarantaa. Ja täältä löytyy grillikatos. Käydään nyt kurkkaa sitäkin vähän lähemmin. Polttopuitakin näyttää tuolla olevan lisää. Itse katos on siisti, tulipaikka on siisti, tai tulipesä, mutta sitten täällä on tommonen pöytä, mikä ei ole niinkään siisti. Ja joltain on jäänyt siihen vissiin juomalasia ja paistinpannua. Vai onko jätetty tarkoituksella, enpä tiedä. No niin, mutta palataan takas tohon rantaviivalle ja jatketaan matkaa. Mä pistän tohon loppuun vähän drone-kuvaakin alueesta, niin saatte ehkä parempaa kokonaiskuvaa sitten. Oho, siinä on hienosti mutkalla oleva koivu. Enpä viikon aikana huomannut vaikka useamman kerran tästä käppäily ohi. Ehkä sitä on katsellut, kun silloin oli auringonpaistetta tai kaikki muut päivät ollut tähän asti auringonpaistetta, niin sitä on varmaan vaan katsellut tonne järven suuntaan. No niin, nyt tultiin tähän kohtaan uimarantaa, missä ei ole kaislaa. Eli tästä on hyvä mennä uimaan ja tää on pehmeitä hienoa hiekkaa. Tässä on vähän pöytätilaa ja istumapaikkaakin, jos haluaa siinä vaikka vetästä vähän evästä ihan uimarannan tuntumassa. Siinäkin näyttää olevan joku penkki. Se alkaa vähän olemaan heikossa hapes, mutta penkki, se on heikkohappinenkin penkki. Ja täältä löytyy toinen. Koirien uimaranta 100 metriä. Se on itse asiassa ton pienen niemen toisella puolella tosta. Sieltä se sitten löytyypi. Ja tässä on vuokraveneitä. Niitä saa tosta ravintolan puolelta, mistä lähdettiin alun perin liikkeelle, niin siitä kohtaa vuokrattua. Sitä en tiedä, onko noi kanootikki vuokravehkeitä vai ei. Mutta ainakin veneitä on. Sitten täältä löytyy laituri, jos haluaa laiturilta mennä uimaan. Hypätä ei kannata, siinä on sen verran vähän vettä, että siinä menee helposti pohjaa. Ja sitten täältä löytyy rannan tän toisen pään pukukoppi. Mennään sitten ihan tätä linjaa tonne, mutta hiukan näytetään tuolta ylitte. Tuolta löytyy myös toinen ihan vastaava rillikatos kuin mikä äsken katsottiin. Ja siinä on myös tuossa katoksen ulkopuolella pöytä- ja istumatilaa. Mut mennään täältä tämmösen sillan yli. Niin näette senkin. Tuolla noita mökkejä näkyy lisää koko ajan. En oo itse asiassa edes kattonut monta täällä näitä on, mutta tässä on aika paljon näitä isoja nämä mökit. Et täällä on perheille hyvin majoitustilaa. Siinä vähän sumusta järvimaisemaa. Aamulla oli niin hirveä sumu, ettei nähnyt niin kuin mihinkään. Niitä mun mökin takaterassilta on rantaviivaan se 20 metriä ja ei mitään toiveita ollut nähdä niitä kaisloja tai edes reunimmaisia pikkupuita siinä ennen rantaviivaa. Joo, tässä menee tällainen pieni, lyhyt, valaistu tämmönen kävelyreitti, ettei tarvitse tuolla mökkiteitä pitkin mennä. Ja tuolla
metsikössä menee semmonen 2 kilometrin mittainen luontopolku, mitä pääsee, ei varmaan kameraan näy, mutta tuonne yhden niemen kärkeen, mikä näkyy tuolla. Sen tossa eilen iltalenkiksi käppäilin, mutta ei tullut siitä sitten kuvailtua, kun kamera oli mökissä laturissa, niin ei ollut matkassa. Ja se ei kuitenkaan ole semmonen luontopolku, että siitä erillistä luontopolkuvideoa viittis tehdä. Kuvataan vähän taas tonne noita mökkejä tuolta puiden välistä. Ja nyt kun me ruvetaan lähestyyn sitä meidän lähtöpaikkaa, se jo vähän tuolla näkyy, niin sitä ennen tässä on vielä tuossa tommonen lasten leikkipaikka. Siinä on aika paljon kaikkea vermelettä. On kiikkua ja kiipeilytelineitä ja liukumäkiä ja keinuja ja sit siinä on lapsia kaitseville vanhemmille jätetty istumatilaa ja pöytätilaa, että voi siinä sitten leputtaa jalkojaan, kun nuori väki leikkii. Niin. Ja sitten saavutaan niin sanotusti viimeiseen kohteeseen, eli tästä just ennen ravintolaa täältä suunnasta tultuna tai tullessa löytyy vielä pari tenniskenttää. Hiukan ainakin näin syksystä rupeaa olemaan jo vähän heinää pukannut tuolta hiekasta sun muuta, mutta toisessa on vielä verkko kuitenkin paikallaan. Hiukan kieltämättä rapistuneen näköisessä kunnossa ja tuolla peränurkassa on myös koripallokori. Ja sitten tästä löytyy pieni minigolf-rata, taitaa olla 9-väyläinen.
hienoa, jos jaksoit katsoa ja toivottavasti kiinnosti tämmönen lomakohde-esittely, pläjäytys. Mähän on parista muustakin Holiday Club-kohteesta tehnyt aikaisemmin. Käy kurkkaamassa nekin. Mutta ei mulla tällä kertaa sen enempää. Me nähdään seuraavan videon parissa ja se on moro!